Muorista, puhutaan turvallisuudesta, puhutaan palveluiden saatavuudesta. Olen Lauri Salovaara ja tänään kanssani mukana täällä on Marika Hannula. Terve, terve. Terve. Hyvinkö menee? Mukavasti menee. Kaunis auringonpaiste ulkona ja nätti keväinen talvinen sää. Se, joo, tämä on niin kiva nauhoituspäivä tämmöinen. Saa fiilistellä tuota keliä, mutta, mutta on monia muita asioita, jos hypätään suoraan syvään päätyyn, joita ei haluaisi fiilistellä. Ja yksi on sellainen, mikä vähän niin kuin tulee viiveellä, on sitä nyt aina ollut, mutta, mutta nyt puhutaan jengiväkivallasta. Mm. Uh, nuorten väkivaltainen niin käyttäytyminen vielä siihen kylkeen kuulostaa pelottavalta ja tietyllä tavalla ahdistavalta ja jopa uhkaavalta. Uh, näistä pitää pystyä puhumaan, mm. niihin täytyy löytyä apua. Millaisia asioita nostaisit esille, että miten, miten tähän asiaan oikein puutut? No siis kyllä mun mielestä niin kuin tärkeää on, että lähdetään sieltä ihan pikkulapsivaiheesta ja perheestä. Eli sen perheille vanhemmuuteen tukea sitä, että uskalletaan asettaa ne rajat ja antaa sitä rakkautta lapsille. Et se on niin kuin semmoinen ykkösasia mun mielestä, mistä, mistä, pitää lähteä liikkeelle. Ja ehkä myös semmoista niin kuin asennemuutosta meillä suomalaisissa vähän sen, että uskalletaan rohkeammin lähteä pyytämään apua siinä vaiheessa, kun Näyttää siltä, että on ehkä jotain haasteita tulossa tai niin pieniä, pieniä ongelman muruusia ennen kuin ne pääsee kasvaa liian isoiksi. Ja ainakin semmoiset on mun mielestä niin tärkeitä. Ja sitten niitä matalan kynnyksen palveluita tulee, tulee kehittää niin perheille kuin lapsille ja nuorille. että On, on saatavilla helposti esimerkiksi koulun kautta tai, tai tuota niin, kolmannen sektorin palveluiden kautta. Niin ne on semmoisia, mitä kautta sit voidaan, voidaan vaikuttaa asioihin. Ja toki tässä tilanteessa täytyy myös muistaa kotouttaminen, mm. eli kyllä se on niinku semmoinen tärkeä, mihin meidän tulee panostaa, että jokainen, joka Suomeen tulee, niin lö löytäisi niinku oman paikkansa tässä yhteiskunnassa ja pystyisi niinku toimimaan meidän yhteiskunnan normien mukaisesti. Et siihen, siihen haluaisin kyllä panostusta ehdottomasti. Tietenkin esimerkiksi poliisien resurssit on semmoista, mihin mun mielestä pitää, pitää panostaa tulevalla vaalikaudella, että on, sit, on sitten niinku sieltä puolentakin sitä tukea mahdollista saada. Niin sellaisia asioita nyt niin kuin nopeasti tuli tässä mieleen tästä aiheesta. Mutta mut tätä vastausta, kun kuuntelee, niin, niin kaikkihan on juuri niin kuin on. Ja, mm -hmm. ja noin se pitää ollakin. Mutta mm -hmm. kaikkia niitä sitoo yksi asia, se on ennaltaehkäisy. Kyllä. Siihen Kyllä. pitää panostaa. Kyllä. Sitä se on juuri, että ennaltaehkäisevää toimintaa ja ne lähtee näiden edellä mainittujen seikkojen kautta. No miten näet, että miten sitten sinne kaduille saadaan? turvallisuutta. Jos mä ajatellaan jotain niin pieniä paikkakuntia, mistä me itselläkin mm, aika paljon kokemusta niin asuin asuinpiirinä, niin kyllähän mä koen ainakin oloni siellä turvalliseksi. Mutta paljon käy vaikkapa Helsingissä keikalla mm. tai, tai isoissa kaupungissa muuten. Niin siellä on sitten asia ehkä välillä vähän eri. Mm. No, kyllä siinäkin varmasti se poliisin ihan näkyvyys, että olisi niitä poliiseja, niin se, se, jo vaikuttaa. sitten tietenkin, niin kuin mä oon itse ajatellut että koko kylä kasvattaa. Kyllä. Perinte perinteinen tapa, että kyllä mulla on ollut ainakin tapana sille, että jos mä näen, että vaikka – Neljä, neljä nuorta polkee pyörällä rinnakkain, niin kyllä me on saattanut ikkunaa avata ja sanoa, että hei, että nyt niin turvallisuuden näkökulmasta. Että tavallaan pidetään huolta toisista ja voi tämmöisiä vinkkejä niin kuin antaa sitten, sitten toisillekin, ketä, ketä kohtaa siellä tuota niin, niin arjessa. Niin tämmöisiä pikkujuttuja, että ehkä se voisi olla niin kuin yksi semmoinen, mikä voisi sitten tuota, auttaa. Ja sitten semmoista mielekästä tekemistä nuorille. Ja säkin varmaan muistat tuiskulan. Mm -hmm. Legendaarinen paikka. Mutta sekin miettii, että missä tämän päivän nuoret on. Ei ole sellaista paikkaa kuin Ei. Tuiskula esimerkiksi oli, missä oli silleen turvallista viettää iltaa ja aikaa yhdessä oma ikäisten kanssa. Siellä oli aikuiset valvomassa, että nythän ne katoaa tuonne kaduille ja kotipileisiin ja tämän tyyppisiin. Ehkä semmoistakin pitäisi kehittää sitä toimintaa takaisinpäin. Hmm. No, jos ajatellaan niin tämän päivän lapsia ja nuoria ja sitä, niin sitä painetta, että et mikä heille annetaan, siihen ei pelkästään tuo, niin kuin, kotoa saattaa tulla, mm -hmm. yhteiskunnalta saattaa tulla, sosiaalinen media antaa ihan törkeästi vielä siihen kylkeen. O onko tämä painekattila jo niin kuin, onko tämä kova, kun ajatellaan lapsia ja nuoria? No tota, jos mä mietin sitä niin kuin koulunkäynnin näkökulmasta, hmm. niin Mä itse ajattelen henkilökohtaisesti silleen, että esimerkiksi tämä korkeakouluuudistus, missä tuota, niin, niin, tuli tämä ensikertalaisuus ja sitten todistusvalinta, niin se ehkä vaikuttaa sitten niin siellä lukio mutta en usko, että se on semmoinen, mikä esimerkiksi vaikka väkivaltaiseen käyttäytymiseen niin on liitettävissä. Et mun mielestä se on sitten niin eri, erityyppistä painetta, että se on sitten ehkä semmoista henkistä kuormaa, mitä sitä kautta tulee. No jatketaan turvallisuudella, mutta mennään niin kuin isompaan kuvaan siinä. Millaisia uhkia näet suomalaisten arjen turvallisuudelle jatkossa? No kyllä mun mielestä se, että meidän pitää pitää huoli meidän niin omavaraisuudesta ja huoltovarmuudesta. Että oli se tilanne mikä tahansa, niin meillä on, on olemassa se tietty kapasiteetti saada ruokaa ja energiaa ja niin edespäin. Niin ne on niin semmoisia tärkeitä asioita mun mielestä, että ne pitää huolehtia. Ja tuota, sitten tietenkin ihan tämmöinen ö, sisäinen vastakkainasettelu, mitä ehkä on ollut näkyvissä Suomessa, niin se tavalla, että meidän pitäisi olla niinku yhdessä suomalaisina niinku yhtenä rintamana, että se niinku heijastaa meidän omaan sisäiseen turvallisuuteen, mutta myös sit siihen, miten me näyttäydytään ulospäin. Tuo on äärimmäisen hyvä pointti ja siinähän sosiaalisen median isot johtajat maailmalta on sanonut, että sehän on luotu jo semmoiseksi, että vastakkainasettelu mm. on se, mikä myy. Mutta mm. meidän pitää olla isompia ihmisiä niin kuin tämmöisessä maassa kuin Suomi, jotka pärjätään perinteisesti parhaiten yhdessä. Kyllä, ihan samaa mieltä on sun kanssa. kyllä meidän pitää se, niin kuin pitää ykkösprioriteettina ihan jokaisen, on se sitten niin kuin puoluettausta, mikä tahansa tai muuta. Me ollaan yhdessä suomalaisia ja pidetään huolta meidän, meidän yhteiskunnasta ja meidän ihmisistä. No yksi, mikä on on, on tota, hieno asia ja ylpeyden aihe, mikä meillä on pysynyt, on asevelvollisuus. Mm. Minkälaisena näet sen No Kyllä mun mielestä meillä pitää oma, olla oma, oma asevelvollisuus edelleenkin ja omat puolustusvoimat, vaikka NATOon mennäänkin ja tehdä yhteistyötä naapureiden kanssa. Ja sitten semmoinen niin maanpuolustuskurssitusta sitten ihan yleisesti koko, koko väestölle, koko ikäluokalle. Ja ehkä siviilipalvelustakin pitäisi jollain tavalla niin kuin muokata, muokata tähän päivään. Hmm. Että ei, ei jäädä vaan. No kirjaimellisesti tulee makamaan niin tässä Niin, kyllä, tässä juuri näin. No palveluiden saatavuus, jos me, jos me hypätään suoraan siihen, niin ähm, keskittäminen on, on, on oikeastaan ollut semmoinen niin kuin teema jo pitkään mm -hmm. monessakin suhteessa. Mm -hmm. Mutta kun ei kaikki halua keskittyä, mm -hmm. <laughs> että me, me, on meitä, jotka haluaa sitten viettää aikaa tuolla, tuolla vähän niin kuin mutta, mutta mitä ajattelet siitä, että vauvo voi syntyä matkalla sairaalaan, kun se sairaala on nyt sattu olemaan lähin 100 kilometrin päässä tai? onhan se huolestuttavaa. Että niinku me, meillä on menty tähän, että on niin paljon keski, keskitetty niinku asioita, mutta se, toisaalta sit siihenkin mun mielestä löytyy ratkaisuja. Et esimerkiksi ensihoidon saatavuudesta pitää, huolia huoli ja että niitä on sitten niin kuin etämpien yhteyksien päästä saatavilla niitä palveluita. Ja kenties sitten pitää kehittää esimerkiksi tälle, että onko sitten vaikka jos ajatellaan minun, minun aluetta Jokilaaksen pelastuslaitoksen tai entisen Jokilaaksen pelastuslaitoksen aluetta, pitäisikö olla sitten vuorossa vaikka kätilö, joka voidaan niin ottaa mukaan sitten, että on se sitten vaikka jos Nivalan yksikössä tai Nivalassa päivystää se kätilö, jos Haapajärveltä tulee tarve, niin voiko hän sitten siirtää sinne, mutta että tavallaan kehittää niitä palveluita. Että ei me välttämättä saa enää kaikkea takaisin esimerkiksi Oulaskankaan synnytyksiä, mutta että sit palveluiden kehittäminen siitä näkökulmasta. Ja keskusta on puolueena ajanut Aina sitä, että kaikilla suomalaisilla olisi hyvä elää. Ähm, kalupithan on aina mitä, mitä on, mm -hmm. mutta tuota, ihan, ihan niin kuin vaan tuli tästä mieleen, niin eikö se melkein olisi jo kaikkien etu se, että keskustalla olisi mahdollisimman vahva kannatus myöskin sitten, sitten kaikissa tulevissa vaaleissa? Kyllä, kyllä. Ainoa puola, joka niin kuin tekee aluepolitiikkaa ja haluaa pitää Suomen asuttuna läpi, läpi koko maan. Mm. Ihan ehdottomasti keskustaa kyllä kannattaa nyt äänestää. No nyt hypätään sitten taas noihin niinku ihan arkirealismin mm -hmm. asioihin. Jos vaikkapa päivähoitoa tai ekaluokkalaisen koulumatkaa mietitään, niin mikä on mielestäsi ihan konkreettisesti sunne kohtuullinen matka? No mä en lähtisi tässä ehkä mittaamaan sitä matkaa kilometreinä, vaan mä mittaisin sen aikana. Koska jos se tota, niin, 10 kilometrin matka voidaan, jos on niin nopeat yhteydet, niin hoitaa hoita aika aika nopealla aikataululla. Mutta sitten jos se lapsi joutuu lähtemään vaikka aamulla ennen seitsemää liikenteeseen, vaikka se matka ei kauhean pitkä olisi, mutta se, että se koulukyyti menee sillä tavalla, että sitten menee aika, että se on vaikka vasta puoli yhdeksältä sitten perillä, niin mun mielestä se niinku pitäisi määritellä ehkä enemmän sen ajan, ajan, kautta kuin sen kilometrien kautta. Ja tämähän on Keski-Euroopassa esimerkiksi hyvin yleinen tapa. Se on aivan turhaa ilmoittaa 10 kilometrin matka Mm -hmm. Eli kerrotaan, että 10 kilometriä saattaa kestää puoli tuntia. Tai se saattaa kestää 10 minuuttia, niin se on Kyllä. aina minuuteissa. Kyllä. Ää, ju just tähän. No tuota, äh, nyt kun hypätään taas niin kuin liikunnan puolelle mm -hmm. tai tämmöisen niin kuin arjesta nauttimisen puolelle, niin mistä sinä nautit eniten? Että jos sulle tarjotaan se mahdollisuus, että voit lähteä suoraan pihalta hiihtämään, tai sitten voidaan mennä tuonne jonnekin salille, tuonne Raahen keskustaan, niin kumpaan lähdetään? No Jos multa tästä kysytty 20 vuotta sitten, niin sitten sanon ehdottomasti, että kyllä, se, että siinä 10 kilometrin päässä on se kuntosali, niin on niin ihan mahtavaa. Mutta kyllä, mä nyt ajattelen, että aivan ihanaa, jos siitä lähtisi joku luontopolku tai hiihtolatu siitä kodin ääreltä, niin siitä on helppo ja nopea lähteä. Molempia tarvitaan, mutta tänä päivänä ehkä arvostan sitä, sitä paljon, että pääsee, pääsee läheltä lähteen. Ja se on toisaalta sellaista matala, matalan kynnyksen palvelua myös kaikille muillekin, että kuka tahansa voi, voi lähteä tekemään luontoretkin tai kävelylenkilö ei tarvi erikseen välttämättä ostaa mitään lippua kuntosalille tai korttia, että pääsee, pääsee suoraan matalalla kynnyksellä ulkoilemaan ja liikkumaan. Tuossa sanoit aika hienosti, että molempia tarvitaan. Onko tämäkin syy, miksi olet keskustellut, koska siinä on aika paljon sitä, että huomioidaan muut. Se on sekä että sen sijaan, että se on joko tai. Kyllä, se on yksi syy, minkä takia on keskustella. Eli mun mielestä kaikista pitää pitää huolta ja mahdollisuuksia pitää tarjota kaikille, on se sitten ikä mikä tahansa tai Onko minkälainen varallisuus, että ei voi olla siitäkin, että pystyykö omasta hyvinvoinnistaan pitämään kiinni? Meillä on ollut kaikenlaisia loppukysymyksiä aina tässä, ja nyt, mm -hmm. nyt täällä on sinulle tullut tällainen, että miten sosiaali- ja terveyspalveluiden saanti, ja nimenomaan laadukas sellainen, ja kulttuuri- ja liikuntapalvelut. Nyt saat ottaa näihin kaikkiin teemoihin okay. kantaa. O onko, onko tämä tässä niin kuin avain suomalaiseen hyvinvointiin? No kyllä, minä sanoisin, että, on, että ihminen on kuitenkin psykofyysinen ja sosiaalinen kokonaisuus. Kaikista näistä osa-alueista täytyy pitää huolta. Ja Nyt kun ollaan täällä niin kuin pohjois pohjanmaalla pitkien etäisyyksien alueella, niin esimerkiksi kulttuuripalvelut, niin kyllä ne pitää olla niin kuin meidänkin saavutettavissa ja saatavissa. On se sitten sitä, että se kulttuuripalvelu tuodaan jostakin, vaikka Oulun kaupungin teatteri tekee piston nivaalaan, tulee sinne esittämään jonkun näytöksen tai joku. Bändi tulee sinne tai lasten juttuja ja muita, että tuodaan sitten niitä sinne ihmisten lähelle. Että ei aina tarvitse niin kuin lähteä isoon kaupunkiin saamaan sitä kulttuuria, niin se, se on mun mielestä tärkeää. Ja liikuntapalvelut, niiden kehittäminen. Juuri näin, niin kuin äsken todettiin, että pitää olla matalan kynnyksen palveluita. Että voi, voi lähteä lenkille vaikka tai sitten käymään, käymään salilla tai pelaamaan, pelaamaan jotain joukkuelajia tai mikä se onkaan se oma juttu. Mutta näistä ulkoliikuntajutuista, niin ne on mun mielestä semmoisia, mistä meidän pitää pitää niinku huolta että rakentaa niitä lisää ja pitää nykyisistä hyvää huolia, että ne säilyy. Ja kyllähän me on luvattu keskustana, että joka paikkakunnalla tulee säilymään sote-keskus, sote-asema. Niin kyllä minä pidän siitä huolen jatkossakin, että näin tulee olla, että pitää olla niinku saavutettavissa. Toki rinnalla sitten digipalveluita ja ää, liikkuvia palveluita, mutta että niinku joku paikka, mistä saa molempia palveluja yhtä aikaa, niin on, on, mulle tärkeää. siitä meidän on pidettävä kiinni. Kuulostaa tosi hyvältä Suomelta. Kyllä. Öm, sepä alkaa olla siinä. Terveisiä muuten Nivalaan. Edellisen kerran, kun olin keikalla, niin kerroin oululaiselle kaverille, että on sinne menossa. Niin tiedätkö se sanoi heti ensimmäisenä, että kerro meille terveisiä, että siellä on jotenkin mahdottoman hyvä pössissä. Kyllä, kyllä, Meillä on hyvä fiilis, <laughs> kyllä. Ja nyt me oma omaa läpi tästä. Niin. Hyvin menee. Hyvin menee. Kyllä. Kiitoksia, kun seurasit ja kiitoksia sinulle keskustelusta. Tämä oli tosi hauskaa ja tämä oli myöskin ratkaisujen keskellä podcast nimeltään. Jos haluat kuulla lisää keskustan ehdokkaiden mielipiteitä, että mihin suuntaan Suomea tulisi kehittää, niin ota tämä ohjelmasarja seurattaa.